No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 unboxaus-videon pariin. Ja nyt on meillä sitten tässä tämä Geforcen, Geforcen GTX 1660 6 gigabitin dual-versioinen Asusin merkkinen näytönohjain. Ja unboxataan tämä auki, ja tämä on Direkti 12. Ja ai, nyt menee ihan osuus jalka tuohon. Mitä varovaisemmin mennä. Katsotaan, mitä tämä sisältä. En ole aukassu vielä laatikko, aukasin vaan nuo kiinnikkeet, että saa tästä nopeammin auki. Sieltä näin. Se on jännä nähdä, eikä isompi on laatikko kuin siinä vanhassa, niin lähdetään saa auki. Täältä otetaan täältä puolelle. Tähän pitää sisällä. Tässä näin. Tätä oli oivaa, se on toinen laatikko tää sisäpuolelle. Tämmönen. Siinä on Geforcen GTX 1660. HDM myöskin, tästä on myös DVI-D-systeemiin, sopii vanhakin tuo näytönohjaimen tai näytön kaapeli tähän, siksi mä tämän ostin tämmöisen kuin tässä. Mitäs täällä on sitten, täällä sisällä on, siellä on itse aika paljon kaikkea turhaa, on täällä, enkä tätä laatikko ihmeeltä. Laatikoispa aina vaan pahvia. Tehjällä pitää, niin täällä on itse näytön ohjaan sitten. Toisen pahvi ajaa tämmöisen kotelossa. Täällä kotelossa ei muuta kuin... Ei, mitenköhän täällä on monenlaista. Jostain toki menee. Täällä on... Sitten oikein täällä ei ole. Nurinpäitä. Siellä on ohjekirja. Ohjekirja ja sitten siellä on joku thank you. Tuollainen ohjekirja. Siellähän ei suomen kieltä. Onko täällä? No ei täällä kyllä suomea ei ole. Englantia ja ruotsi on. Svenskaa. Turkkia. Kuka turkkia osaa, se turkiksi voi sitä lukea. Muita kieliä. Ihmettei sinne ajureita. Jos ei tää tarvitse. Ei kyllä vaikea ole. Se jäi tonne jumiin. Sehän tuon. Joku ihme muovi. Mitä tulee vaan tosta aukesta tulee. Se on ympäri meni tonne. Ympäri tuolta. Sieltä se tulee, kun ottaa tuon pois, tuommoisen muovin tuon. Siinä on uusi näytönohjaan muoviin pakattuna. Kepo Asusi. Siinä se sitten on. Ja viitti suojamuovia ottaa pois. Siinä on Asus. 80-luvulla näytti olleen tuolla virtaliittimessäkin just sopivan määrä. Se on 2,7 kokoinen tämä paikka. Siinä on sitten Asusin 1660 uusi näytönohjaaja. Näkyyköhän se siellä kameralla. Se on vähän vaikea, kun ei tiedä uskaltaa, että paljon kädessä pitää, jos tipahtaa. Siinä on uusi näytönohjaaja Asus. Asus. Tämä maksoo 330 euroa mulle tämä näytönohjaaja. Vanha näytönohjaaja maksaa nykyään joku 170 euroa, se 1050-malli. Tämä pitäisi olla kaksi kertaa parempi kuin nykyinen. Mä olisin halunnut ostaa 1660T-mallin, mutta kun ei niitä ollut. Tämä on tämä perusmalli nyt sitten, niin tämä olisi vielä ollut puolet parempi se T-malli, mutta ei ole mitään. Niin tänään vielä laitan tämän kiinni tuonne tietokoneeseen, vaihdan sen, niin kun tänään viimeksi leikkasin, kun pelasin peliä, niin leikkasin tietokoneen näyttö kiinni.
pysähtyi, niin tämähän voi sitten toimia. Vanhassa on direkti 11 maksimi, niin tässä on sitten direkt 12. Siinä on. Sitten päästään katselemaan tehtävästi ja pääsette katselemaan minun uusia hien tie, noita. Noita nyt, oho. Tämä on vaikeeta, kun tämä... No niin, otetaan nyt tämä näin tästä. Niin. Sinne kohta romahtaa kaikki täältä näitä tukevamme. Siinähän se sitten on. Saakohan tätä tarkennettua? Tätä näin. No kai se tuossa aika tarkka. Niin niin siinä on. Asus, muus näytön ohje. Asus Keworze GTX 1660. Kyllä, semmonen tuli ostettua. Toivottavasti nyt on sitten parempi. On se ainakin niin kuin vähän isompi kuin se vanha. Että. Tämmönen video, unbox-video. Mulla ei ole muuta tilattuna ollut. Niin ei ole isoimmassa laatikossahan nämä oli, mutta kun olisi niin iso laatikko, niin ajattelin vaan tämän verran tästä nyt sitten. Ja ollaan ja tuossa vielä tuommoinen tuohon vielä pintalaatikko takaa todistamaan sitä, että se on todellakin GeForcen GTX 1660 malli. Semmoinen sattui ottaa nyt, kun menin katsoa viimeksi, niin ei enää ollut myynnissä yhtään. Kaikki oli myyty. Ensiksi siellä oli 3 kappaletta näitä, sitten oli... Kostin tänne 2, sitten putosi yhteen, sitten nousi takaisin 2 viimeksi. Kun kävin katsomassa, niin ei ollut enää tarjolla yhtään kappaletta. Ja se myyjäkin sanoi mulle, että kun kävin silloin, soitin sinne, kun vaihdoin sitä tilaamaan, niin tuota tätä gigabyteen olevaa en saanut, niin se sanoi, että kannattaa olla nopea, että ottaa. Mä sanoin, että mä vaihdan sen heti, kun mä soitin sille. No tässä se nyt sitten on minulla. Ja sen olisi vaihtanut, olisinko saanut. Mutta nyt me on tämmöinen, mennään tällä perusmalliin nyt. Ja tulevaisuudessa sitten voi olla, että vaihdan. Tai sitten mä teen sen AM4 emolevyllä varustetun tietokoneen seuraavaksi päätietokoneeksi. Niin sitten siihen laittaa sitten vaikka 3000 sarjan näytön ohjaimen. Mutta tällä nyt mennään tämä ja korona-aikana en vaihda uutta tietokonetta itselleni. Sitten kun korona-aikana on mennyt, kun pääsee itse postista taas hakemaan, tai mistä nyt hakee niitä paketteja, niin tarvitsisi sukulaisia käyttää hyväksi, niin sitten tässä. Mutta tämmöinen. Keworzen GTX 1660 perusmalli asusmerkkinen ja Massikko 6 kiittää seurasta ja tämän julkaisupäivä on siis 21 päivä tätä kuuta ja pidän tässä myös, pitää kai varmaan sanoa tässä yhteen, no ei se, että te tiedätte jo, kun te tämän videon näette, että olen ollut lomilla tässä 14. päivää helmikuuta sitten lomi, tänään on siis 8. päivä helmikuuta, olen tässä vielä 6 päivää lomilla, se 15. helmikuuta tulee ensimmäinen video. No niin, Massikko 6 kiittää nyt seurasta ja näkeviin!